Joo, tässä taas. Ruotsissa poliitikot sanoo, että niillä on toinen pandemia tämän covid-pandemian lisäksi. Jengiväkivaltapandemia. Tässä on nyt viimeisimpänä, että tämä Ruotsin maltillisen kokoomuksen puheenjohtaja sen vaatii toimia, että tämä jengiväkivalta on saatava jollain tavalla kuriin sinänsä. Että tämä väkivalta, mitä nämä jengit tekee, on Ruotsin toinen pandemia. Ja vertaa jo jengirikollisia Ruotsin sisäiseksi terroristeiksi. Eli joo, alkaa niin kuin puhe koventua sinänsä. Tietysti tässä voi olla äänestäjien karkaamisen pelko, koska Ruotsin demokraattit on aika hyvin nousussa, niin sen täytyy pitää omat äänestäjät niin kuin omassa laitumellaan tässä vaiheessa. Tiedän, miten paljon tämä nyt toimii, no se jääkin kai vaaleissa sitten nähtäväksi sinänsä. Kumminkin pelätään sitä, että hallituksen teot ei ole niin kuin kunnolla ajantasalla. Tässä on taustalla se surullinen tapaus, jossa se 12-vuotias tyttö, joka oli ymmärtääkseni aamulla tai aamuyöllä taluttamassa koiraansa, niin se saikin osuman. Se oli joutunut, kun ymmärtääkseni siinä oli sellainen tilanne, että jotain jengiläisiä, jotka oli jollain kulmalla, ammuttiin. Ohjaajavasta autosta automaattiaseella. Joo. No, ne ei osunut, osumatarkkuus jengiläisillä on, no mitä ne on. Kai se oli sellainen kiihytysajo, että tyhjensi kokonaisen lippaan, kai jotkut sanoivat, että parikymmentä ammusta meni sinänsä. Siinä ja valitettavasti yksi harhalaukaus osui sitten siihen tyttöön sinänsä. No, kukaan muu ei tietääkseni saanut osumia. Auto löytyi poltettuna ja no, eikä mitään tietynlaista todistusaineista ole. Kukaan ei puhu. Lainataan tähän sitä Italian kuuluisia mafiamurhia. Kaikki sen silminnäkijät on kuuromykkäsokeita. Ja Ruotsissa on vähän sama tilanne. Kun poliisejakin ammutaan, poliisiasemalle täytyy viedä aseistetuissa vartijasaatossa työntekijät, todistajia ja muita ammuskellaan. Joo, mitäs kuvittelet tapahtuvan? Ja tämä jengiväkivalta on, niinku, no, valitettavasti se on etupäässä niinku maahanmuuttojengien tekemisiä, niiden nuorisokangsteritoimintaa ja muuta vastaavaa. Ja tässähän oli aika mielenkiintoisia tapauksia sinänsä niin kuin koko ajan. No, on tullut vaan ammutaan ja muuta tämä räjäytellä. Niin kuin mä puhuin, puoli tonnia ammuksiakin katoo jostain asekuljetuksessa, kun kuljettaja nukkuu sinänsä. No, tiedän, miten se kuljettaja nukkuu se tarkoituksella, vai oliko se oikeasti uhri vai jotain muuta. Ei tietoa. Eli aika karua sinänsä. Eli jengiläisiä ammutaan, mutta myös vapautetaan. Tässä oli aika mielenkiintoinen juttu kanssa se, että yksi tilanne oli kuulemma, että sellainen, minkälainen sellainen nuorisohoitolaitos, niin sinne meni pari henkilöä aseistettuna ja haki yhden omansa kai vapaaksi sinänsä. Niin kuin miettikää hetki aikaa. Niin kuin miettikää, jos valtion koulukoti Suomessa niin kuin, tai nuorisovankilaa tulisi aseistettuja ihmisiä ja ne ottaisi, niin kuin vapauttaisi jonkun sieltä ja pitäisi henkilökuntaa, ettei se uskaltaisi puuttua siihen, koska no, ne on aseistettuja. Eikö kiekko mielenkiintoinen tilanne? Eli siinä onkin vähän niin kuin Ruotsilla pikkusenlaisen mietittävää, mitä tapahtuu. No, tässä on pääministerikin haukkutettu, niin kuin sanoi, että se tyttö, joka menehtyi, että tämä tapaus täyttää minut vihalla että ja päättäväisyydellä. Eli ei olisi tilaa yhteiskunnassa jengirikollisille, mafiapomoille ja pikkukangsterille, jotka ryöstävät henkiä tavallisista perheistä sinänsä. Joo. No, ainakin se aikoo, niin kuin sanoin, lisää poliiseja ja muita vastaavaa. Mietin, että saako se niitä? Ja minkä laatuisia poliiseja, jos se aikoo koko ajan lisätä määrää hyvin nopeasti? Siinä voidaan jouduta alentamaan laatuvaatimuksia ja sitten, no, sitten tuleekin vähän mielenkiintoisempaa. Kaikki tietää, miten Amerikassa on vähän koulutettuja poliiseja tai sellaisia, jotka ei välttämättä sovi niin kuin poliisiammatti, ainakin jos uskoo valtamediaa. Kohta sitä voi olla Ruotsissakin. Ja se on oikeasti hieman pelottavaa sinänsä. Mä oon puhunut siitä, miten Ruotsin koululaitoksessa näyttää olevan helvetinmoisia ongelmia. Niin kuin ne ei osaa lukea, kirjoittaa tai laskea kunnolla, ainakaan ruotsin kielellä tai muuta vastaavaa. Miten luulet niiden pärjäävän tulevaisuuden työmarkkinoilla Ruotsissa? No, eihän ne pärjääkään. Joten ne rupeaa katsomaan vähän muita ansaitamalleja. Ja no, siitähän sitten tulee mielenkiintoista tilannetta. Jos Ruotsi niin kuin oikeasti, jos ehkä se saa sillä poliisien määrää reilusti lisäämällä ja pistämällä rangaistuksia, niin että ne ongelmatekijät menee vankilaan.
silloin se ehkä voi rauhoittua, jos se nyt onnistuu tässä. Jos ei, niin siellä alkaa tavalliset ihmiset jossain määrin aseistautua. Tietysti Ruotsin lainsäädäntö oma itsepuolustuksen ja muun osalta on vähän, no, kai se on vähän pohjoismaalainen, niin siinä voi tulla ongelmia. Mutta Ranskassa oli näin jotain juttuja, että siellä jotkut poliisit sanoivat, että no, ihmisten pitäisi muuttaa pois tai ottaa oikeus omiin käsiinsä. Ja silloin me ollaankin melkoisessa sotkussa. Ruotsi ei ole vielä siinä vaiheessa. Ainakaan vielä. Siellä alkaa kyllä ne jengirikolliset lähteä jo niin kuin lähiöalueelle ja muille, että ne pysäyttää ihmisiä, nuoria yleensä, kun nuorisorikollisia ja muuta, ja varastaa sitä kaiken, tai sitten pistää ne, niin kuin, että kutsukaa jokaan jollain rahaa niin paikalla. Ja se rupeaa ärsyttämään niin kuin tavallista keskiluokkaa sinänsä, kun tämä rupeaa tapahtumaan. Ne vaatii, niin kuin sanoin, poliiseja ja muita lisää. Mutta jos se ei toimi, ihmiset rupeaa ottaa oikeutta omiin käsinsä. Ne pyrkii muuttamaan pois alueelta. Se on ensimmäinen teko. Mutta jos ne ei pääse ja alkaa tarpeeksi pelätä, ne voi alkaa niinku aseistettuja. Aseita tuntuu Ruotsissa riittävän. Ei vaan laillisia sellaisia. Ja tavallinen kansa voi katsoa, että ehkä mun pitäisi vähän aseistettua jotain väkivaltaa tai voimankerrointa, että pysyisi noin loitolla. Ja siinä vaiheessa asiasta rupeaa tulemaan pikkusen sotkusta. Tässä kaikki. Jatkuu.